tiedä. Sitä ei tiedä. Joo. Katsotaan toi roukku. Oho! Koivun punikki takki toden. Kielä siihen vaikka hakkuun tai mihin vaan, jos se alkaa maistua semmoselta karvastelta, niin sit... Etämaan. Niin, sit se ei varmaan takki. No sit me mentiin sinne mettään polulle. Ja me menty kuin 10-15 metriä, niin se sanoi, että vittu mä tunnen itteni niin eräjormaksi. Voitko mä luoda? Siis kahta lajia. Toinen voi olla toi suppilovahvero ja toinen on toi. Se on täysin täverni ja kosteikkovahvero ja se on ehkä vielä herkullisempi kuin tukkis. Sä syön, Kalle. Mitä? Lampaan kääpää. Joo. Otas tosta. Tästä voit ihan. Otti tämmönen on hyvää lampaan kääpää. Lampaan kääpää. Lisänä rikka rokassa. Mitä? Ke? Niin miten se tapahtuu? En mä tiedä. Tuut siihen, niin saadaan suhun. Musta aina nappulana tulee se tanttareille, niin on aina jotenkin katajien lähellä, mutta nyt ei ole kyllä. Kato, pikkuapina pääsee. Kato Sirius, nerokin. Wow. Tulkaas katsomaan. Mitä se on kiinni? Tonttu. Tulee kuin orava menee. Kato, toi näyttää maulia. Oi vitsi, kun se menee kyllä näppärästi. No niin, katos kun tulee. Pääsitte Remus tänne, pääsitte. Juha Kaija tänne. No niin, kato. Hyvä. No niin, kun pakko oli nyt. No niin, kattokaa. Markku kerää puut ja toinen ottaa nuotiosta. Markku, mä otan kahvin esille ja me ruvetaan syömään, koska nämä kuivatkin puut, niin kuin tiedät, niin ne on varmaan aika märkiä.